Moikka Sasu. Mitä sä itse odotat ETU20-kisoilta? No ainakin näiden muutaman treenin perusteella, mitä mä oon nähnyt, niin iso donkke. Espanjan lämpö vai Suomen yllätyksellinen kesäsää? Yllätyksellinen kesäsää. Totta kai. Totta kai. Mitä sä itse koet on tämän joukkueen vahvuus, mitä tulee kisoihin? Aika atleettisia ja tota, mitä nyt viime vuosina nähnyt, niin ne, niin kuin jokainen siihenkin pelaa hyvin yhteen. Sitten tietysti toivottavasti susikorissa ei paljon poikkea tosta, että heittää paljon kolmosia. Mitkä on sun omat kesäsuunnitelmat? Nyt on ehtinyt vähän lomailla ja nyt alkaa tota, treenaaminen ja jammu tossa takana heiluu, niin senkaan hengailu. Asteikolla 1-10, miten paljon sä odotat kisojen alkua? 11. Yes. Loistavaa. Kiitoksia. Kiitos.